Niin morjesta, uusi video. Tosiaan nyt olisi sitten tämmönen uusi projekti, esittelyvideo ja varmaan ehkä vähän tekoakin. Katsotaan nyt miten tää menee tästä. Tosiaan tämmönen kupla, tarvitsisi tehdä ensi vuonna kuplakuhmuihin. Tässä on nyt sitten aikaa niin kun 8 kuukautta aikaa tehdä tämmönen kupla. Tää on joku vuonna 80 ollut ensimmäisiä jokkisautoja, mitä silloin näitä on ollut. Kaikki on erilaista. Kaaret ei tarvitse mitään, pari putkea, täytyy lisätä tonne toi kulmatuki, toinen oviputki. Sitten siinä sitten olikin turvavyöputket. Tosiaan lattiat on täällä tämmössä kunnossa. Jos sä näytätte kaikki tehdään uusista, se leikataan kaikki lattiat pois ja tehdään kaikki uutta tähän autoon ja ovien alareunat tarvii tehdä. Tosiaan tää tulee tolppa takapäiseksi, tänne tulee tolpat. Mä voin kohta tolpat näyttää, että tänne tulee niinku tolpat tästä. Lähtee noin omat iskarit tuolta pois ja noin, niin sen tulee semmonen tolppa. Tuossa on tolppakotelot jo valmiina. Sammuttimista tehdään tonne sellaiset pystyt. Sitten noi täytyy varmaan siirtää tosta noin vyöllenkin kiinnikkeet niin tohon. Tohon tehdään öljynlahduttimelle tolle paikka. Tonne takaseinää. Tohon täytyy tehdä luukku vairelaatikolle. Kaikki sähköt tarvii tehdä uutta. Kuljettajan paikkaa hiukan siirtää. Hiukan tuoda tuota taka-akselia eteenpäin. Tosi vähän. Se mitä täältä nyt antaa, mä voin tosta näyttää. Se mitä täältä nyt antaa tää periksi. Mä jätän tänne kaikki nää, vedän vaan tuolta noin jouset vaan sitä poikki noi tangot, mitkä tuo näkyy, niin tosta vaan poikki ne. Ja sitten sen tehdään kaikki uutta linkit ja noi kaikki. Käännetään mitä tää tästä antaa periksi tää, niin sen verran viedään vairalaatikko eteenpäin. Ja sitten ei edestä vaan tehdään toi, mitä on kaikkiin kupliin tehty, niin täytyy kaikki ottaa pois ja tehdään, mutta käännetään tuolta vaan hiukan sitä tollain, sitä etupukkia. Sitten jarlut tää tarvii, tietenkin maalaamiset. Kaikki tällaiset. Ja semmoista. Kai tässä pientä hommaa on vielä ja mä voin tossa on meidän. Mä menin silloin piruuttaa, niin sanoin, että tehdään matalapurjetti tehdään halvalla se tämä kupla. Niin tossa on meidän lattiapellit nyt sitten. Vanhoista konepelleistä tehdään lattiat siihen. Uudet takalokasuojat, se varmaan täytyy jostain katsoa, kun on noin töpöt. Mutta niitä nyt on maailmassa. Takalokasuojia on maailmassa kyllä paljon. Mä voin tosta näyttää vähän osia, mitä mulla siihen nyt tällä hetkellä on jo. Ja moottori on periaatteessa, moottorin on kaikki ohjattu, mitään muuta kuin kasta vairelaatikko on, mutta se täytyy tehdä sitten vairelaatikko siihen. Mä voin tosta nyt näyttää vähän, mitä osia meillä tää nyt sitten niin kuin on tällä hetkellä. No niin, nyt näette. Tosa on, halutaan vaikka tosta, niin tosa on takatolpat. Joku kiinalaiset vaan. Siinä on takatolpat, sano juu. Sitten on se on kaksi. Tuossa on tietenkin sitten lattio ensimmäisenä. On tossa ja
Tuossa on sitten linkit. Traktorin työntövarsi. Lyhkänen, sitten tehdään linkit. Tuon autoon. Ja niin, tuossa nyt periaatteessa on kaikki. Loput osat on sisällä. Siellä on takasumun valo, katkaisijat, kierrosukun mittari. Siinä on tämäkin osat, mitä on kodin niin kuin mutta noita pääsee jo pitkälle niillä. Ja ensimmäinen homma, mistä mä ton auton teon, niin on varmaan ainakin ottaa tästä tää takapleksi pois. Tää on rikki ja muutenkin, saa vaan tiellä tässä. Sitten ottaa tältä puolen tää pleksi pois. Sitten ottaa tolta puolen pleksi. Sitten alkaa leikkaa nää lattiat pois, vähän suunnitella mistä kohtaa niin tästä leikkaa. Jostain tosta varmasti toi pokkaus menee tossa. Siitä vaan plasmalla pois. Ja sitten leikata tosta uudet pätkät siihen noista konepelleistä, niin saa näytettyä sitten uudet lattiat siihen. Ja tommosia nyt täytyy sitten hitsailla kans tonne ylös tommonen ja tuolla on vähän tommosta ja vähän rapsakka tää on. Tostakin näkyy pyörän koteloon ja tuolla on reikä ja kyllä tässä vähän näitä ruostehommia hiukan on. Mutta kohtuu siisti loppujen lopuksi tää ytti alkaa tekemään, ettei oo mikään hullumaisen paha. Tuolla on kans oven alareuna vähän rapsakka ja ovet toimii hienosti ja tämmönen tää on. Käyrä keppi lähtee pois, kun tässä on semmonenkin. Tää vaihtuu normaaliin kuplakeppiin ja käyräkeppiin. Kyllä tästä pitäisi ihan semmonen kohtuu. Täältä muuten kun katsoo tuota puolta, niin on se vähän rapee. Tuo toinen puoli, sitten täytyy tehdä kaikki uutta. Mutta se on semmoista. Mutta jos ei tämmöstäkään kukaan tekisi, niin tää jäisi seisoo jonkin mettään ja tää menisi paaliin. Niin hyvä, että levittää jokkikseen, ettei mene paaliin tämmönen hytti. Niin. Tosakin on hieno. On nyt lapsakka kori, mutta eiköhän sitten selvitä. Mutta mä varmaan tästä nyt sitten mä pistän seuraavaan videoon vähän tosta jotain tekoa, jos jaksaa. Kun en mä pistäkään, mä lopetan tän videon tai tämmönen uuden hytin esittely vaan. Tai tämmönen esittely ja sitten pistän seuraavaan videoon, tosta alkaa tekoni. Mutta ei kai siinä. Jatketaan seuraavan videon kanssa, morjens!